You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. Here is... Let's go. Huomenna nelosella luvassa kaksi elokuvaa. Toinen heti aamupäivällä 11.50 Crazy People ja toinen ilta 9:ltä Fifth Element puuttuva tekijä. Huomisen iltapäivään palaa tauolta kaksi tuttua sarjaa. Kello 16.05 Higher Ground ja kello 17 Dawson's Creek. Seuraavaksi nähdään, miten tehtiin eilen ensi-iltaan tullutta elokuvaa Numeron murha. Kalle kiittää ja kiitää lauantain yöhön. Oikein hyvää yötä. He will face a creature smarter than man. Good luck. You take out their heart, you bring down the beast. Only one species will survive. Rain of fire. Hyvät misut, numerossa 0700 147 147. Toteuta haaveesi ja lähde mukaan unelmien katamaraani purjehdukselle Karibialle. Koe koko Karibian kimara, vihreät palmut, korkeat vuoret, paahtava aurinko, valkoinen hiekka, turkoosin sininen meri, samettiset yöt, tähti taivas ja kirkas kuutamo. Varaa paikkasi heti, sillä vain 40 nopeinta pääsee mukaan. Jätä taakse marraskuun synkkyys. Koe Karibian kimara, amiraalina rokkaus.